Mä ei potki kaveritten kanssa ihan foodista. Okei. Älä oo myöhään. En. Mitäs me keksittäis? Mullakin on vapaa-ilta. Nella, huhu. Mitä? Mikä sua vaivaa? Ei mikään. Mä näen, että sua vaivaa joku. Eikä vaivaa. Tää liittyy jotenkin Severiin. Eiks liitykin? Mitä te oikein salaatte? Mistä sä nyt tollasta päättelet? Mä oon sun äitis. Mä oon itekin yrittänyt salata asioita mun omalta äidiltä. Vai mitä, että Severi ei mennyt pelaamaan foodista? Mihin se meni? Tappaa mut. Höpö. Sä teit ihan oikein, kun sä kerroit. Moi. Moi. Eikö sun pitänyt olla koko ilta töissä? Joo, mä tulin tekemään paperihommia himaa. Saapahan nauttia teidän seurasta. Samalla kun katon kirjanpitoa. Missä Severi on? No, sun pitää varmaan jättää ne tilikirjat johonkin toiseen kertaan. Et kerro. Severi ei anna mulle ikinä anteeksi. Mitä tää nyt on? Severi lähti ulos. Muka pelaamaan foodista. Niin. Mut Nella kertoi, että se lähtikin jonkun tytön kanssa treffeille. Se on joku sen Instagram-kaveri. Ei ne oo treffit, vaan tapaaminen. Ne oli mitkä oli. Sinnehän voi ilmoittua kuka vaan. Niin mä sanoin sille. Se oli varma, että se tyttö tulee. No en luottaa Severin arvostelukykyyn. Noin, ole hyvä. Voisiko tää paska olla yhtään hitaampi? No en mä nyt usko, että Severillä on mitään hätää. Ei toi jätkä miltään teinitytöt näytä. Mikäs tyyppi sä oot? Houkuttelet alaikäisiä poikia kahville. Sorry, I don't speak any Finnish. Älä esitä! Mitä sä teet? Lopeta. Mikä show täällä on menossa? Kukas sä oot? Viola. Onks tää sun deitti? No, mitä sä luulet? No kaikki. Mä en oo tehnyt mitään väärää. Kuka tää mies on ja mitä se tekee sun pöydässä? Se on joku turisti, joka kysyy tietä kaivariin. Ai. Sorry. My mistake. Nella keräytti mun, teks vaan? Itse asiassa mä arvasin, että sun foodisuttu ei ollut totta. Ja sä arvasit myös varmaan, että mä oon täällä. Se on nyt ihan sama, kuka teki ja mitä. Me lähdetään nyt kotiin selvittämään, minkä takia sä valehtelet sun menemisistäsi. No ei varmaan lähetä, meillä on kaukat kesken. Voi. Nyt mennään. Kumpikin häipyä. Täällä on näköjään muillakin perhepalaveri. Me voitais yrittää selvittää asiat vähän rauhallisemmin. No mä en ainakaan puhu tuolle mitään. Nilla yritti pitää sun salaisuuden. Mä arvasin, mistä on kyse. Ja syytä iskää. Se ei puhu enää mistään muusta kuin netin vaaroista. Mä pidin sen puhuttelun ihan aiheesta. Sulla olisi voinut käydä tosi huonosti. No niin, Viola onkin aika pelottava. Se olisi voinut tehdä mulle mitä vaan. Tää ei ole mikään nauruasia. Hei, älä huuda. No mä en ole niin tyhmä. Mä menen jotenkin setien mukaan. No en mä niin väittänytkään. Mutta ne sedät voi olla eri mieltä. Mun piti juoda Violan kanssa vaan kaakaot. Mut oli sun pakko tulla pilaa kaikki. Todellakin oli. Sä valehtelit Eevalle sun menemisistäsi ja menit ilmalla lupaa Mooseen. Rangaistus tulee, kun mä keksin millainen. Sä oot idiootti. Ja te kaikki.